Ohjausyhteisöpalveluissa digitaalinen osaamismerkki käsittelee nimensä mukaisesti ohjausta ja vieläpä tämmöisissä digitaalisissa yhteisöpalveluissa. Tiiu, miten ohjaus, miten se digitaalisissa yhteisöpalveluissa, niin miten se liittyy tähän viitekehykseen? Tämä osaamismerkki sijoittuu viitekehyksessä kohtaan 3, eli oppiminen ja ohjaus. Ja tässä on kyse siitä, että tämän merkin saa ja hallitsee avoimesti saatavilla olevan sosiaalisen median yhteisöpalvelun perusteet. Ja erilaisia yhteisöjä on olemassa koulumaailmassa sekä koulumaailman ulkopuolella. Olkoon vaikka esimerkiksi harrastuspiirit Facebookissa. Ja yleensäkin erilaisten teemojen ympärille muodostuu kommentointia ja asioista saatetaan puhua ihan vakavallakin sävyllä ja ammattimaisesti. Sekä myös työyhteisöillä on omia foorumeita. Ja nyt tässä kyseisessä merkissä ohjausyhteisöpalveluissa voisi tarkoittaa esimerkiksi vaikka ohjausta oppilaitoksen hakuvaiheessa, jossa joku tietty henkilö vastaa palveluun tuleviin kysymyksiin, ja tämä olisi määräaikainen tehtävä. Harrastuspiirissä se voisi olla vaikka lasten liikuntatapahtumien järjestelyyn liittyvää ohjausta ja kysymyksiin vastaamista. Eli osaamista voisi siis osoittaa tähän osaamismerkkiin jo olemassa olevan ohjausyhteisöpalvelun kokemuksella. Joo, ja sanoit, että nimenomaan voi olla vaikkapa joku oppilaitoksen, joku oma yhteisö, mikä saattaa olla jonkinlaisen niin kuin kirjautumisen takana, mutta sitten voi olla vaikka tosiaan joku harrasteryhmässä tapahtuva ohjaus, joka tapahtuukin jossain ihan sosiaalisen media yhteisöpalvelussa, eikö vaan? Aivan näin. Ja tässä on ehkä kyse siitä, että oppii, miten yksinkertaisilla ennestään tutuilla työkaluilla voi toteuttaa ohjausta. Ja pitää kuitenkin muistaa tässä osaamismerkissä pari seikkaa, eli ohjaus ei ole pelkkää keskustelua jossain foorumilla, vaan tässä on kyse tuommoisesta tavoitteellisesta ohjauksesta. Ja kun ollaan sosiaalisen median ympäristössä ja palvelussa, niin huomioidaan myös tietosuoja. Joo, ja yhteisöpalvelussa monesti onkin vielä niin, että ne ei ole todellakaan isossa yhteisössä kaikki mitään tuttuja. Sieltähän saattaa tulla hyvinkin moninaisia ohjauspyyntöjä. Monesti se foorumin tai se yhteisön teemakin voi olla aika laaja, että se on haastavaakin ohjaus tuollaisessa yhteisöpalvelussa. Aivan, ja juuri näitä asioita tässä otetaan haltuun, eli näissä kehitetään osaamista samalla, kun sitten valmistellaan sitä ohjausmerkin hakemista. Thank you.